No niin, tervehdys vaan, se on Neukku tässä, morjensta vaan, tervehdys ja hyvää iltaa, yötä, aamuyötä, iltapäivää, iltaa mä taisin sanoakin jo. Joo, anyways, nyt on sadepäivä. Kyllä, Suomen kesä. Mm, Suomen kesä, sade kuuluu myös siihen. Mitä silloin kannattaa tehdä? No, mä olen pelaillut. Pelain itse asiassa Final Fantasy 7 Dirge of Cerberusia, jonka mä ostin puolen kuun peleistä irtoissa aika huokeaan hintaan. Paljonkaan se maksaa? Hetkinen. Parikymppiä uutena, eli muoveissa. Ja ostin siinä kylkiäisenä ton Devil May Cry 3 Special Editionin käytettynä 5 eurolla. Koko homma postiennakolla, niin oliko se jotain 30 vähän päälle. Ei nyt niin paha hinta ollenkaan mun mielestä. Ja miettien siinä suhteessa, että mä nyt en hirveästi halua peleistä puhua, mutta mä puhun tälleen nopeasti. Dirge of Cerberusista tulee oma pieni arviointivideo vähän myöhemmin, kun mä oon saanut pelattua sitä vähän enemmän. Mutta mä nyt sanon kuitenkin näin nopeasti, että kun se pelimekaniikan tajuaa, niin se on ihan kiva peli. Tai no ihan kiva on huono sana. Se on vähän semmonen ikävähköllä soundilla maustettu. Se on ihan hyvä peli. Ihan hyvä on parempi kuin ihan kiva. Luonnollisesti. Joo, mitäs kannattaa myös tehdä sadepäivinä sitten? No, esimerkiksi syödä hyvää ruokaa. Mä ostin Grandiosa pizzan. Mulla ei ole vielä niin nälkä, että mä laittaisin uunia päälle ja laittaisin sen uuniin. Mutta sadepäivinä on mukava lukea. Mä luen tämmöstä kirjaa. Kyllä, Mötley Crüe, Törkytehdas. Tää on melkein 500-sivuinen kirja ja teksti on... Se on niinkö noinkin pientä pränttiä. Sitä on silti aivan käsittämättömän helppo lukea. Siis näitä lukee monta lukua putkeen. Mä oon ollut tää kirja lainassa jo monta kuukautta. Mutta mä oon lukenut sitä aina silloin tällöin, ja sitten mä oon lukenut monia muita kirjoja siinä samalla sivussa, ja sitten pitäisi lukea, mun broidi kirjoittelee omia teoksiaan. Ja se antoi mulle luettavaksi hänen esikoisteoksensa ensimmäisen osan, niin niitä osia on yhteensä 3, ja se on vasta saanut sen 3 eli vipaan valmiiksi, ja sitten sillä oli jotain spin-off-suunnitelmia sen kirjan suhteen vielä lisää päälle. Mun pitää lukea jossain vaiheessa. Mä oon lukenut prototyypin, eli noin reilu 100 sivua siitä alkuperäisestä. Mä en tiedä, onko se on varmaan tehnyt jotain muutoksia siihen. Ja ainakin sanoa, että fonttikokoa se joutui pienentää reippaasti, koska kyllähän siis se vaikuttaa aika paljon, että millä koolla se fontti on, mitä tahansa sä sit luetkin. Jos se on semmoista yhdellä pienellä fontilla, kuin esimerkiksi Raamatussa on ne fontit, fonttikoko, niin sitä on aika vaikea lukea, ainakin mun mielestä. Mä en teistä tiedä, niin jos siellä on hirveitä lukijoita joukossa, jotka lukee Sinuheen alta päivän 2. Kaikki ne teokset siitä ja ynnä muuta vastaavaa, niin I'm not right person to say anything about that. Mutta siis joo, tätä Mötley Crüen kirjaa mä luen. Mä olen aika loppupuolella, että jos tässä kirjassa oli sivuja, no kiitoksia mä en ota mukaan, mutta niin 476. Mä olen itse sivulla 400. Reippaasti voiton puolella. Joo. Mitäs muuta mulla oli tässä näin? Joo, tosiaan on hyvä ruoan, mä mainitsin. Sitten totta kai musiikki.
Ja musiikki on siitä aika jännä homma, että mun luuri on tässä. Tää on tämmönen Microsoft Lumia 532. Sitten tullaankin siihen itse aiheeseen. Mulla on tämmönen härpäke. Näkyykö se tästä? Noin. Siinä on Bluetooth-ominaisuus, eli mä pystyn laittamaan tästä painamalla nappia. Tai no ensin pitää painaa puhelimesta nappia ja vääntää Bluetooth päälle. Sitten mä painan tästä nappia, se yhdistää se siihen. Ja naps, mä voin kuunnella musiikkia, radioa, mitä vaan, mikä tulee itse asiassa tästä puhelimesta, mutta se vaan kuuluu täältä. Mä pystyn vastaan tällä esimerkiksi, jos mun puhelin soi ja mä en oo puhelimen lähettyvillä, mutta mulla on se Bluetooth päällä, niin mä pystyn vastaamaan, että haloo, täältä kuuluu ja näin edelleen. Erittäin kätevä kapine. Sitten tässä on laskinta, askelmittari ja mitäs muita. Kaikki korkeusastekin löytyy, lämpötilat. Jos mä menen tuonne ulos chippailemaan esimerkiksi, niin siellä on ihan, katon, että joo, siellä on ihan kiva keli, mutta mitähän siellä on nuo asteet, että mitä mä laitan päälle, niin mä menen tuohon parvekkeelle, painan kellosta paria nappia, niin naps mä näen, että joo, siellä on ton verran asteita, että joo, okei, good. Elikkä hyvin kätevä laite. Parastaan tässä on se, että tää ei maksanut mulle mitään. Tää on niin ikään kuin arvostelukappale. Mun hyvä ystäväni antoi mulle sillä ehdolla, että mä arvostelen sen. Mä sanoin, että jos mä arvostan tää 1/10, niin mä sanoin, että kyllä semmonen 9+ on aika jees. Että täyttä arvosanaa 10 mä en voinut antaa sen takia, että tässä oli muutamia hienostovirheitä, mutta ne olivat niin mitättömiä, että kyllä se 9+ on ihan hyvä arvosana, että kyllä näitä varmasti ihmiset hankkii. Aivan 100 varmasti. Niin kätevä laite. Ja mä tykkään kuunnella musiikkia, ja varmasti tykkää monet muutkin ihmiset kuunnella musiikkia, niin se on helppoa, kun laittaa tosta vaan pari nappia, niin se on siinä. Musiikki lähtee soimaan. Ja se on ihan hyvä se musiikin kantomatka, ja niin, siinä on ihan hyvän kuuloinen ääni ja kaikin puolin kätevä laite. Mä voin esimerkiksi tällä vaikka soittaa, jos mä haluan. Mä valitsen vaan täältä puhelinluettelosta numeron, tai sitten jos mä en muista sitä, tai näin, niin mä vaan naputtelen sen numeron tosta, saa semmosen pienen valikon, jossa on kaikki puhelinnumerot ja katsoo sieltä ja blip, noin. Tämmöstä se on nykypäivänä. Ei ollut ennen tommosia, mä muistan. Mä en tainnut koskaan kotona lankapuhelinta olla. Eikö siis semmoista lankapuhelinta, semmoista rullajuttua. Semmoista meillä ei ollut. Lankapuhelin meillä kyllä oli. Joo. Ja mä muistan siihen, kun soitteli ja kaikkea tämmöistä vastaavaa. Oi niitä aikoja. Osittain, vaikka asiat oli niin silloin niin, tai asiat piti tämän vaikeamman kautta, niin ei sitä osannut ajatellakaan, että nykypäivänä sä voit jollain kellolla hoitaa niin jonkun puhelinsoiton tai kuunnella sillä musiikkia. Ei. Tällä vissiin pystyy ottaa valokuviakin tai jotain, mutta mulla ei vaan sitä softaa tässä puhelimessa semmonen softa tietenkin, mutta siis tähän tarvii mun softan, että tällä voisi ottaa valokuvia, mutta mä en halua tietää minkälaista pikselimössöä se tulisi olemaan, joten mä jätän sen ihan suosiolla väliin. Siis sadepäivät. Mä kävin tuossa yhtä kaveria moikkaamassa. Mä olin kuin uitettu koira, kun mä tulin takaisin kämpille. No nyt mä oon ihan freesinä taas. Vähän on huppari, pientä märkyyttä on hupparissa. Niin, ja sitten toinen juttu. Vaikka mulla on nyt tässä Bluetooth pois päältä, niin aina kun kello lyö tasan jotain, niin tää värisee vähän. Niin, että se on myös herätyskello. Eli ihan kätevä laite. Et ei tarvi olla sitä Bluetoothiakaan, että tällä tekee jo aika paljon. Niin, ja laskinnon kanssa. Nyt mä höpätän liikaa tästä kellosta. Mun pitää höpättää tästä säästä ja mitä silloin kannattaa tehdä.
Mä tykkään myös piirtää, joo. Mut mä en nyt oo keksinyt mitä mä piirtäisin, mutta mä varmaan tänään tuun piirtää jotain, niin mä varmaan näytänkin sitten jotain. Sitten tulee vielä viimeinen tälle kanavalle ilmoituksen pläjäytys. Minne minun pelivideot ja kaikki muu peliaiheiset vlogit kautta muut peleihin liittyvät asiat tulevat lopullisesti menemään. Että tää ei oo enää sekamelska-kanava silleen, että tänne tulee pelijuttuja kaikki. Kun mä tiedän, että kaikkia ne ei kiinnosta, niin miksi tehdä sitten ihan kokonaan uusi kanava niille asioille. Mulla oli se Xbox Neukku-kanava, niin mulla kävi semmonen homma siinä, että mä unohdin mun salasanan siihen. Ja kai sen saisi jotenkin palautettua, mutta mä en jaksa sitä prosessia. Mä en muista sitä sähköpostiosoitetta, mikä se oli. Joo. Se on parempi, että mä olen sen jo tehnyt, sen uuden kanavan, mutta siellä ei ole vielä mitään. Niin mä ilmoitan sitten, kun siellä on jotain, niin sitten mä laitan linkin alle ja sitten mä laitan mun kanavasuosituksiin minun toisen kanavan, virallisen pelikanavan. Sinne tulee paljon uusia projekteja, mutta niistä lisää sitten siinä toisessa videossa. Varmaan tulee tänään jossain vaiheessa, koska mun ääni on vihdoin ja viimein palautunut. Se oli aivan hirveä se mun kehä ja se aihevlogivideokin, niin hirveetä rykimistä ja koko ajan tuommoista on. Mä kävin apteekista hakemassa sitten tämmösiä pastilleja. Mä vetäisin yhden kapeisiin kasvoihin, niin naps. Mun ääni on paljon paremmassa kunnossa nyt. Ja mä luulin, että syysflunssa, ei olla vielä syyssäässä onneksi. Siis kesäflunssa, että se kestää pitkään, se voi se ollakin. Mun nenä on kauheassa tukossa koko ajan. Mutta niinku muuten on ihan fine, ihan hyvä fiilis, ei mitään Joo, mutta mä veikkaisin, että tuossa illemmalla mä oon saanut kuvailtua ja ladattua sen toisen matskun sille toiselle kanavalle, tehtyä informationivideon vielä tälle kanavalle sitten, niin me näemme sen merkeissä sitten. Mut se on siis sakkaa, heippati hei ja stay tuned, because I pity the fool who don't stay tuned.